Vietnamin seikkailut jatkuu. Halong Bayssä ollaan. Unescon maailmanperintökohde ja täällä on tällaisia hassun hauskoja rauhallisia luolia, jos kaikuu kivasti. Moro. Siinä on Otto. Paha sanoa miten nämä on syntynyt, mutta vettä tippuu katosta. Hissuksiin mennään eteenpäin. Sombreropäinen turistiopas johtaa matkaa, eikä anna meidän olla rauhassa paikallaan ollenkaan. Roope ehti käydä pulahtaa uimassa, mutta sitten kun meidän oli tarkoitus mennä, niin sitten tuli jo vihellys, että jatketaan seuraavaan mestaan. Tsiikataan niin mitä tää kehittyy, mutta maisemat on upeat. Kyllä täällä on ihan kiva olla. Kohta astuu kamera. Katosta tippuva vesi on paljon kylmempää mitä merivesi. Ja sen lisäksi täällä luolissa asuu lintuja. Lepakoita. Lepakoita? Joo, ihan vitsi. Tossa tosi paljon. Kato lepakoita, joo. Lepakoita näkyy. Toivottavasti YouTubekin näkee ne. Tuskin näkee. Kuumottavaa olla kameran kanssa täällä, mutta täytyy toivoa, että se pysyy ehjänä. Muistokortti ainakin. Huvittavaa tässä on se, että meidän ryhmäkoko on paljon meitä on, vähän yli 12. 12-15. Ja 7 niistä on suomalaisia. Ja tässä meillä on mestari. He's champion. This is incredible. Tanet? Very. Ja siellä on edessä aika magea näköinen seinä. Mä Otto hilpaisessa meitä vähän eteenpäin, että nähdään mitä täällä on. Vesi ei ole niin kirkasta kuin olisi voinut se olettaa. Mutta ei se likastakaan ole. Siinä näkyy edessä aika korkea seinä. Mä tullaan tämmöstä, ei tiedä kuinka syvälle tää pohja menee. Unescon maailmanperintökohde ja en kyllä yhtään ihmettele, että miksi.